mä taas katselin tällaista laadukasta laitetta, saatana, että tää oikeesti on laadukas. Eihän tää on maksanut kuin 100 000 vähän rapiat joskus saatana aikona. Täyttä paskaa siis. Hei, mutta Bitcoinista semmonen kysymys. Miten, onko, tietääkö kukaan Bitcoinista sen vertaa, että onko se oikeesti tota, kun toi klientti juttelee monien koneiden kanssa, niin toihan on varmaan P2P-systeemillä toimiva juttu. Niin näkeekö nämä muut saatana niin kuin IP-osoitteen? Ja mitä vitun porttia toi perkeleen paska käyttää? Mäkin on natin takana, niin hyvin tuntuisi pelaava. Et jotain juttujahan tuossa on, millä se toimii ja näin. Voisiko joku valottaa, että miten Bitcoin-klientti vittu oikeasti toimii? Eli mä puhun niinku tästä virtuaalivaluutasta, mitä ei Suomen Pankki eikä mikään muukaan keskuspankki hallinnoi. Ja mihin ollaan muuten pitkälti siirtymässä just tämän eurokusetuksen takia. Eli tota juttua ei pysty niinku hallinnoimaan mikään valtio tai kukaan, että se vaan niinku on ja menee ja käy ja kukkuu. Mutta sen tietoturvallisuus mua niinku pikkasen ihmetyttää, että Bitcoinista haluaisin tietää sen verran, että mikä on se systeemi, millä se juttelee näiden muiden klienttien kanssa, kun mä oon ymmärtänyt sen, että tai ymmärtänyt tämän homman tälleen, että se tallentaa jokaiselle viiton klientille niin kaikkia vittu mahdollisia siirtoja. Voiko se olla noin? Ja voidaanko me nähdä IP-osoite, mistä joku tietty tili hallinnoi tai on, että onko se mahdollisesti sitten, kun siirrothan näkyy, että jos me nähdään, että jossain on vittu 100 000 bitcoinia, niin pystytään me katsomaan se IP-osoite, mistä osoitteesta se tulee. Ja sitten sehän tietysti houkuttelee näitä nussioita kuvaa kovasti, että mikä sen tietoturva on. Se olisi kiva tietää. Osaatte sitten kommentoida.